Moi, mä oon ammattimuusikko Eero Saunamäki ja mä soitan nokkahuiluja ja saksofoneja, sen lisäksi mä toimin laulajana. Ja tämän videon aiheena on uuden teoksen tilaaminen ja sen kantaesittäminen. Mitä kaikkea liittyy siihen, kun halutaan tilata säveltäjältä uusi teos? Se on pitkä prosessi ja tällä videolla mä vähän avaan, että mistä siinä prosessista on kyse. Tervetuloa mukaan! Kulttuurihan tarvitsee koko ajan uusia ideoita rikastuakseen, kehittyäkseen ja säilyäkseen myös tuleville sukupolville. Ja mä kun soitan tämmöisiä harvinaisia soittimia, nokkahuilua ja saksofonia, ainakin taidemusiikin piirissä, niin mä tajusin sitten jossain vaiheessa, että ei näille soittimille oikein ole semmoista suomalaista kantaohjelmistoa olemassa. Ja mä oon suomalainen, mä tykkään suomalaisuudesta ja suomalaisesta musasta ja mä sitten tutustuin suomalaisiin nykymusiikkisäveltäjiin ja päätin, että mä alan nokkahuille tilaan säännöllisesti uutta musiikkia. Mä oon saksofonille myös tilannut teoksia, mutta viimeisen noin 20 vuoden aikana mä oon tilannut nokkahuille noin 25 teosta ja mä oon kantaesittänyt yli 40 teosta. Ja mä koen kyllä tosi tärkeäksi näiden uusien teosten tilaamisen ja säännöllisen esittämisen just tämän takia, että se musiikkikulttuuri eläisi ja voisi mahdollisimman hyvin. Varmaan se isoin kysymys uuden teoksen tilaamisessa siinä ihan alkuvaiheessa on se, että mitä sillä teoksella oikein haetaan, mitä sillä halutaan sanoa. Onko se tulossa johonkin tiettyyn tilaisuuteen, mikä on sen käyttötarkoitus. Ja tässä on sitten tietenkin monia vaihtoehtoja. Jossain vaiheessa mulle heräsi tämmöinen ajatus, että mä haluaisin päästä isoille lavoille soittamaan konserttisaleihin, ehkä orkesterin solistiksi. Ja tätä varten mä sitten tilasin vuonna 2017 Jukka Tiensulta konserton. Eli konsertti on tämmöinen oiva tapa koittaa päästä sisään tuonne orkesterimaailmaan. Sitten jossain vaiheessa mä ostin tämmöisen Petzold kontrabassonokkahuilun, joka on tämmöinen hyvin erikoislaatuinen soitin. Ja sitten mä halusin opetella soittaa tätä soitinta. Se on aika hankala jotenkin päästä siihen sisään ja samalla opetella vähän käyttää myös niin kuin live-elektroniikkaa. Mä en oikein itse saanut aikaiseksi tässä asiassa oikein mitään. Ja sitten jossain vaiheessa mä päätin sitten tilata tämmöisen sooloteoksen, missä hyödynnetään tätä uutta soitinta ja live-elektroniikkaa. Ja tää oli sitten mulle se keino motivoida mua itseäni myös niin kuin opetella soittaa tätä soitinta, käyttää tekniikkaa ja myös samalla saada sitten mahtava biisi itselleni. Ja tämä biisi on tämmöinen Tapani Rinteen Installation 2, jonka mä oon soittanut varmaan toistakymmentä kertaa tässä reilun parin vuoden aikana. Tosi makea kappale. Pari lisäajatusta vielä tähän. Nokkahuiluhan on tunnettu tämmöisen niin kuin vanhan musiikin soittimena, jolla soitetaan barokkia ja renessanssia ja musiikkia, toki myös nykymusiikkia, mutta harvemmin ehkä kuitenkaan jatsia. Mutta koska mä oon myös saksofonisti, mä oon soittanut siitä aika paljon kevyttä musiikkia, myös jatsia jonkun verran. Ja mä tunnen tämmöisiä niin kuin jats-säveltäjiä tai säveltäjiä, keillä on jats-tausta, mutta ketkä on tehnyt myös niin kuin taidemusiikkia tai vähän tämmöistä crossover-henkistä musaa. Ja jos haluaisit laajentaa niin kuin oman soittimensa vähän niin kuin tämmöistä näkökulmaa ja soundipalettia ja soundimaailmaa, niin silloin voit tilata teoksia semmoisilta säveltäjiltä, jotka tuleekin vähän niin kuin eri kulmasta, eri genrestä. Ja mä oon nyt tilannut sitten teoksia jats-pianisti Kirmo Lintiseltä ja Jukka Linkolalta ja Tapani Rinteeltä, jonka mä äsken mainitsin, joka on itse klarinetisti ja fonisti. Ja sen lisäksi tulevaisuudessa toivottavasti on tulossa vielä uusi teos Marci Nymannilta, joka taas on niin kuin enemmän sähkökitara ja laulaja hahmo. Eli tämmöiset säveltäjät, keillä ei tavallaan niin kuin mitään käsitystä ehkä nokkahuilun historiasta tai ehkä nykypäivästäkään, niin he voivat olla tosi hedelmällisiä yhteistyökumppaneita, kun mietitään sitten tämmöisen harvinaisen soittimen soundin laajentamista. Sitten vielä tämmöinen, että se nokkahuilun harvinaisuus vaikuttaa siihen, että silloin on aika vaikea päästä keikalle festareille. Eli useilla kesäfestivaaleilla siellä soittaa jousikvartetit ja pianistit ja ehkä puhalinkvintetit ja näin. Mutta mitäs jos sitten tilaiskin teoksen vaikkapa nokkahuilulle ja jousikvartetille tai nokkahuilulle ja puhalinkvintetille, nokkahuilulle ja pianistille? Ja nämä on näitä ajatuksia, mitä olen pyöritellyt tässä 2020-luvulla ja saanut aikaankin muutamia tämmöisiä teoksia. 9.3. kello 15 muuten Musiikkitalossa kantaesitän Jukka Linkolan sonaatin nokkahuilulle ja pianolle. Siitä tulee todella mahtava biisi ja mä toivon, että se voisi olla yksi näistä kappaleista, joka sitten vähän aukaisisi ovia myös tuonne niin kuin suomalaiseen kesäfestarimaailmaan. Ennen kuin päästään tilaan teosta, niin toki pitää vielä päättää, että keneltä se tilataan. Eli haetaanko just tämmöistä niin kuin jotain tyyppiä, joilla on niin kuin uusi näkökulma, haetaanko jotain kansainvälistä nimeä, niitä voi olla vaikea saada tarttumaan tarjoukseen, pyydetäänkö jotain kivaa tyyppiä, jotain kivaa kaveria, halutaanko auttaa sellaista säveltäjää, jolla on tällä hetkellä vaikkapa aika vähän töitä, otetaanko semmoinen säveltäjä, joka on jo erittäin tuttu nokkahuilun kanssa, vaikkapa Jukka Tiensuu, vai otetaanko semmoinen säveltäjä, joka ei tiedä nokkahuilusta mitään, mutta haluaisi siihen tutustua. Näiden pohdiskelujen jälkeen päästään sitten käytännön hommiin, mitä seuraavaksi pitää tehdä, nyt kun nuo aiemmin mainitut asiat on jo kaikki mietittynä.
No, pitää ottaa yhteyttä siihen säveltäjään. No, jos ei tunne säveltäjää entuudestaan, ettei sulle sen puhelinnumeroa tai et voi mennä käymään sen himassa, niin sen säveltäjä voi yrittää etsiä kustantajan kautta, tai sitten säveltäjän kotisivun kautta tietenkin, tai sitten vaikkapa Facebookista. Ja mä käytän esimerkkinä tätä Jukka Linkolan biisiä, minkä mä tuossa mainitsin. Eli mä oon törmännyt Jukkaan jossain konserttisaleissa. Me saatetaan olla semmosia niin kuin moi-tuttuja. Mä en ole koskaan jutellut sille. Mulla ei ollut sen numeroa, mutta mä löysin sen Facebookista. Laitoin sille Facebook Messengerissä viestin, että moi, mä oon tämmönen tyyppi, että sä ehkä tiedät mut, että mä tiedän sut. Ja että mulla on tämmönen biisi-idea, että haluatko edistää sitä mun kanssani. Ja Jukka vastasi nopeasti ja sit siitä hommat lähti rullaamaan. Sitten kun säveltäjä on innostunut tästä, että hei, mä haluan tehdä sulle uuden biisin ehdottomasti, niin sitten päästään keskustelemaan näistä tämmöistä niin kuin detaljiasioista, vähän niin kuin sopimusteknisistä asioista myös. Ja nämä asiat kannattaa ihan oikeasti kirjata sitten sävellystilaussopimuksen ylös, jotta ne on sitten kaikille selviä. Ekaksi varmaan kannattaa miettiä se kokoonpano, eli minkälaisille soittimille tai soittimelle tämä teos on tulossa, ja sitten se teoksen kesto. Milloin tämä teos on tarkoitus kantaesittää ja missä. Ja missä vaiheessa materiaali toimitetaan esiintyjälle. Tämä on hyvin tärkeää, että jää mahdollisimman paljon aikaa siihen sen materiaalin toimituksen ja sen kantaesityksen väliin, että esiintyjällä on riittävästi aikaa harjoitella ja myös promota sitä tulevaa kantaesitystä. Mikään ei ole inhottavampaa kuin saada materiaalit viime tingassa ja sitten sulla keikka jo odottaa ja pitäisi promota ja pitäisi treenata ja on luultavasti muutakin elämää siinä elettävänä, niin tämmöistä halutaan toki välttää. Eli reilusti aikaa siihen matkun saamisen ja kantiksen väliin. Tosi monilta säveltäjiltä nykyään saa tietokoneella valmiiksi kirjoitetun materiaalin, mistä pääsee suoraan sen teoksen harjoittelemaan esittämään, mutta aina asia ei ole näin. Esimerkiksi Kalevi Aho ja Jukka Linkola kirjoittaa ihan lyijykynällä vielä teoksensa ja sitten lähettää ne biisit puhtaaksi kirjoittajalle. Ja tämä kannattaa kanssa ottaa huomioon, että kuka tämän puhtaaksi kirjoittamisen maksaa. Kantaesitys on aina mielenkiintoinen asia. Säveltäjät usein haluaa, että kantaesitykset on mahdollisimman isoja ja semmoisia grande tapahtumia, jolloin säveltäjä saa siitä mahdollisimman paljon semmoista niin kuin, julkisuus ja muuta hyötyä itselleen. Toki tämä sama koskee myös esittäjää. Aina ei ole mahdollista saada teoksia esille missään grande tapahtumassa, että välillä kantaesitykset tehdään ihan sillä, että järjestetään vaikkapa itse oma konsertti aika semmoisella niin kuin pienelläkin budjetilla ja pienellä meiningillä, mutta se ei yhtään vähennä sen kantaesityksen arvoa sinänsä. Eli itse järjestetty konsertti on aivan hyvä tapa kantaesittää biisi. Muita vaihtoehtoja vaikkapa festivaali. Mulla on tulossa yksi kantaesitys festivaalilla 2025. Sitten on konserttisarjoja Suomessa. Ja sitten jos päädyt orkesterin solistiksi, niin sitten toki orkesteri järjestää sen kantaesityksen. Ja sitten jos sattuu olemaan vaikka 2 kaupungin orkesteri kyseessä, niin kuin mulla oli joskus Saimaa Sinfonietta, kun mä kantaistin Kalevi Ahon konserton, niin tämä Saimaa Sinfoniettahan on siis Lappeenrannan ja Mikkelin kaupungin orkestereiden tämmöinen yhdistetty isompi kokoonpano, niin silloin meillä oli vähän niin kuin tämmöinen tuplakantaesitys 2 kaupungissa, mikä oli erittäin nice. Sitten puhutaan vähän rahasta, sillä toki hyvästä työstä pitää säveltäjän saada hyvä korvaus, ja Suomen säveltäjillähän on tämmöinen liksalista, jossa on niin kuin esimerkinomaisesti kerrottu erilaisia kokoonpanoja, erilaisia teoksia, niiden kestoja, ja sitten niiden pohjalta tämmöisiä erilaisia palkkiosummia säveltäjille, paljonko säveltäjille pitäisi teoksen säveltämisestä maksaa. Jotkut säveltäjät seuraa suoraan tätä listaa, jotkut tekee vähän halvemmalla, jotkut tekee vähän kalliimmalla. On kuullut esimerkiksi tämmöinen, jos tehdään iso kappaletta, niin se on ollut 1 000 € per minuutti, ja jotkut taas on tehnyt jopa ilmaiseksi teoksia, jos on ollut vaikka säveltäjällä hyvä yhteistyö joskus jonkun orkesterin kanssa, niin se on saattanut orkesterille antaa semmoisen 5 minuutin miniatyyrikappaleen, tai jos säveltäjällä on ollut joku kilpailu tai kilpailu tulossa tai joku kiva apurahakausi päällä tai muuta, niin tällainenkin on mahdollista saada sitten myös esittäjälle ikään kuin ilmaisia teoksia. Ja mistä nämä rahat tulee, niin Suomessa pääasiassa apurahoista. Eli Suomessa on aika hienot apurahasysteemit, varsinkin taidemusiikin puolella, mistä voidaan tämmöisiä sävellystilausapurahoja saada. Niitä voi hakea säveltäjät itse tai sitten esittäjät. Sitten myös orkesterit saattaa rahoittaa näitä teoksia tai festivaalit. Ja toki teoksia voi myös tilata ihan omalla rahalla. Tai sitten jos on kyseessä oikein iso tämmöinen rahapotti, mihin tarvitaan niin kuin monta rahoittajaa, niin silloin esittäjänkin kannattaa harkita, että josko laittaisi myös omaa rahaa sinne mukaan, koska sitten loppujen lopuksi mitä enemmän esityksiä sille teokselle saa, niin sitä enemmän se esiintyjäkin voi saada esiintymispalkkioita ja myös nimeä itselleen. Eli tavallaan tämän uuden teoksen tilaaminen on monessa suhteessa sekä sitä säveltäjää että sitä esittäjää että mahdollisesti jotain organisaatiota kannattava hanke.
Ja nyt nämä kaikki aiemmin mainitut asiat laitetaan ylös tähän sävellystilaussopimukseen ja yleensä siinä mainitaan myös sitten esitysoikeuksista. Eli jos esimerkiksi mulle tehdään joku biisi, niin onko esimerkiksi se biisi ikään kuin mun omaisuutta seuraavan vuoden ajan, että kukaan muu ei saa sitä esittää, vai siitä hetkestä lähtien, kun se biisi on valmis, niin kaikki saa sitä esittää. Tai onko se kantaesityksestä lähtien kaikille avointa riistaa. Näitä kannattaa myös näitä asioita miettiä hyvin tarkasti. Seuraava askel on sitten pitää tämän säveltäjän kanssa semmoinen sessio tai montakin sessioa, ja näissä sessioissa sitten keskustellaan tästä tulevasta teoksesta, ottaen huomioon nämä reunaehdot, mitä aikaisemmin ollaan sovittu. Eli yleensä esittäjä esittelee vähän niin kuin itseään ja omaa osaamista, omia soittimiaan, omia vahvuusalueitaan, ehkä kertoo omista heikkouksista, ja sitten voi ehkä esittää säveltäjille jotain toiveita, jos niitä on. Mulla yleensä ei ole säveltäjille toiveita, sillä mä haluan, että heillä on niin kuin mahdollisimman vapaat kädet sen oman taiteensa tekemiseen. Yleensä mä tunnen sen säveltäjän sävellystyylin jo aika hyvin, eli mä tiedän suunnilleen, mitä sieltä on tulossa. Toki mäkin olen välillä kertonut säveltäjille, että okei, nyt mä tarvitsin tämmöisen tietynlaisen kappaleen, joka tarjoaa tietynlaista fiilistä. Nokkahuilua säveltäjät ei valitettavasti usein kovin hyvin tiedä, ja sen takia nämä sessiot on sen aika pitkiä. Mä esittelen siellä toista 10 erilaista nokkahuilua, niiden soundeja, niiden hyviä ja ehkä vähän rajoituspuolta myös. Ja sitten mä oon tehnyt tämmöisen efektilistan, eli jos puhutaan noista avantgarde nykymusiikista, niin siinä saatetaan käyttää erilaisia efektejä, ja mä oon tehnyt semmoisen, en muista paljonko niitä efektejä, siinä on ehkä 10, 20, 30 erilaista efektiä, ja säveltäjät saattaa sieltä sitten poimia, niin kuin, että hei, toi oli hauska soundi, että tota mä saatan käyttää. Mutta näiden sessioiden tarkoitus on kuitenkin vähän niin kuin luoda semmoista kivaa ilmapiiriä ja fiilistä. Linkolan tuleva kantaesitys, minkä mä oon tässä maininnut, niin itse asiassa mä en ole Jukkaa tavannut koskaan livenä sessiossa. Hän on ollut matkoilla ja mä oon ollut kiireinen ja niin edespäin, niin Jukka pyysi sitten, että lähetä hänelle CD-levy, jossa on semmoista nokkahuilumusiikkia, mistä mä tykkään. Ja sitten lähetän niiden kaikkien biisien nuotit ja voit lähettää jotain muitakin nuotteja. Joten mä tein Jukalle sitten semmoisen paketin, missä oli niin hyvin erityylisiä nokkahuilubiisejä. Ja ne ei välttämättä edustanut nyt siis semmoista Jukan sävellystyyliä tai sitä tyyliä, mitä mä niin kuin häneltä toivoin itselleni tähän uuteen biisiin, mutta ne biisit kuitenkin edusti sit niin kuin nokkahuilun eri puolia ja mitä kaikkia mahdollisuuksia nokkahuilulla on. Sitten tämän session jälkeen voidaan olla säveltäjän kanssa yhteyksissä, kun säveltäjä pääsee siihen itse sävellystyöhön käsiksi. Säveltäjä saattaa lähettää jotain nuottipätkiä, vaikkapa mailitse ja kysyä, että voiko tämmöistä soittaa, tai että harjoittele tätä pikkusen, soita se, tallenna se hänelle ja lähetä taas takaisin maililla. Ja näin voidaan vähän niin kuin säveltäjä voi pallotella tietynlaisia ideoita sitten sen esittäjän kanssa, ja esittäjä voi kertoa, että miltä tämä nyt tuntuu ja miltä tämä kuulostaa. Onko tämä luontevaa mulle, onko tämä luontevaa mun soittimelle. Mä en ole aikaisemmin ollut kovin hyvä pitämään mitään harjoittelupäiväkirjaa, mutta nyt tässä viime vuosina mä oon semmoista alkanut pitää sen takia, koska nuo mun kantaesittämät biisit on ollut niin isoja järkäleitä. Kalevi Ahon ja tämä Linkolan biisi, ne on semmoisia 20-25 minuuttisia kappaleita. Niihin menee aika paljon aikaa ja energiaa, kun niitä soittaa. Ja vaikka siihen nuottiin tekisi paljon merkintöjä, niin sitten se ei välttämättä auta sitä loppuprosessia. Eli mä oon tehnyt ihan niin kuin järjestelmällisesti sillä, että mulla on semmoinen tiedosto, mihin mä merkitsen aina päivämäärän ja kellonajan, mitä mä harjoittelin, mikä oli vaikeaa, miten tämä edistyi, missä ollaan menossa. Ja sitten kun seuraavana päivänä tai seuraavalla treenikerralla mä tutkin sitä mun harjoittelupäiväkirjaa, niin mä tiedän täsmälleen, että ai niin, nyt mun piti tehdä tätä juttua ja noin mä jo osaan. Mä voin noihin palata ehkä sitten myöhemmin. Sitten juna kulkee kovasti kohti sitä tulevaa kantaesitystä, jonka ajankohta ja paikka tällä hetkellä jo kovasti tiedetään. Kantaesitystä pitää vähän promota ja markkinoida, että saadaan paljon väkeä sinne. Kantaesitykseen on hyvä fiilis kaikilla. Säveltäjä toki kutsutaan myös sinne paikalle. Ja nyt esiintyjän kannattaa muistaa, että esiintyjänkin pitää saada korvaus tämän musiikin esittämisestä. Eli ei voida vaan luottaa siihen, että no tulevaisuudessa näitä keikkoja tulee ja mä saan sitten paljon rahaa, musta tulee rikas. Vaan tässä ammattimuusikkona toimitaan, niin jokaisesta keikasta tulee saada korvaus niistä esitetyistä biiseistä. Onnistuneen kantaesityksen jälkeen on yleensä pienet bileet, missä nostetaan ehkä sitten muutama lasi kuohuvaa juomaa. Työtön uuden biisin hyväksi ei pääty siihen kantaesitykseen, vaan sitten se oikeastaan vasta alkaa niin esittäjän ja kuin säveltäjänkin osalta. Eli tätä biisiä pitää sitten alkaa markkinoida sillä lailla, että ehkä muutkin alkaa sitä esittää. Ja sitten toki se kantaesittäjä itse voi yrittää hankkia lisää keikkoja itselleen ja samalla sille biisille.
Ja sitten tälle teokselle tekee hyvää se, että se kustannetaan, eli että se on saatavilla jostakin. Jokut säveltäjät antaa omia teoksiaan ilmaiseksi PDF-nä netissä tai niillä voi olla kuin nettikauppa. Joillakin säveltäjillä on oma kustantaja, joka kustantaa näiden säveltäjien kaikki teokset. Näitä on Suomessa muun muassa Fennica German. Ja sitten Music Finland, eli tämmöinen suomalaisen musiikin tiedotuskeskus, FIMIC, täällä on ollut monia nimiä tässä vuosien varrella, niin he kustantaa myös suomalaisten säveltäjien teoksia. Eli tällä saadaan tavallaan ihan oikeasti tämmöisiä niin kuin paperisia nuottejakin sitten lähetettyä maailmalle esitettäväksi. Miten se soittaja tästä uudesta biisistä hyötyy, niin ainakin omalla kohdalla niin mulle tulee sellainen fiilis, että mä oon tehnyt jotain. Mä oon tehnyt jotain mun soittimen itseni ja toki niin kuin suomalaisen musiikkikulttuurin hyväksi. Mä oon työllistänyt säveltäjää, mä oon tuottanut taideelämyksen yleisölle ja sitten mä oon antanut itselleni energiaa jälleen jatkaa tällä niin kuin ikään kuin valitsemallani tiellä ja taas on saanut uusia rakennuspalikoita uralle ja fiilistä siihen, että kyllä tämä tästä taas jatkuu hyvin eteenpäin. Toki tämmöisten uusien biisien tilaaminen ja kantaesittäminen on myös kova CV-merkintä. Sitten kun haetaan niin kuin omalle uralle lisärahoitusta apurahojen tai sponsorisopimusten tai muiden muodossa, niin mä oon ihan varma, että uusien biisien tilaaminen siellä CV:ssä on kova juttu. Seuraava kantaesitys, minkä mä teen, niin toteutuu tosiaan 9.3. kello 15 Helsingin musiikkitalossa. Siellä mä kantaesitän mun Nokkahullu Guru-konsertissa tämän Jukka Linkolalta tilaaman sonaatin nokkahullulle pianolle. Pianoa tulee soittaa Marko Hilpo ja täällä konsertissa kuullaan musiikkia keskiajalta nykypäivään yli 10 erilaisella nokkahuilulla. Lippuja ei ole enää kovin paljon jäljellä, joten nyt kannattaa käydä Ticketmasterissa ostamassa liput tähän mun konserttiin. Ja tämän konsertin järjestämistähän tukevat Taike, MES eli musiikin edistämissäätiö sekä Musiikkitalon säätiö. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin laita ihmeessä kanava tilaukseen ja muista laittaa peukku ylöspäin tälle videolle. Nähdään seuraavassa videossa.